Musta on hienoa, että mä pääsen oikein palkkatyöhön, koska raha on kuitenkin tärkeetä, koska rahalla saa ja hevosella pääsee. Mikä sun mielestä täällä meidän Suomen maassa on vialla? Mä en oikein tajun, missä vitun vaiheessa niistä kaikista tuli kommunisteja. Me ollaan siis ilmeisesti kohtalotovereita. Meillä on molemmilla puukko käynyt pepussa muutama otteeseen. Ootko jäänyt graffittimaalauksista koskaan kiinni? Mä luulen, että sä et hirveen pitkälle pärjäis kyllä Idolsissa. Yeah, be there, Stapanila!